täällä eka kertoo. Ja niin. Ja sitten tässä on VIP-vitamiini ja on ollut jo aika kauan opettamassa. Eli, ja. Mutta ei muuta kuin lähdetään mun eka sporttivideon pariin. Nyt mulla on maskita. Joo bro, niin. Eli jatketaan. Mihin me mennään? Mennään nyt Liiseksi. Mennään Liiseksi. Joo, mennään. Joo. Vähän huonosti meni näin. No ihan ok. No ei ehkä mennyt hyvin, mutta aina se meni. Sekin voi tätä tästä. Hyvä juttu. Tänään on yksi voitto tähän videoon. Pois, mutta kun mä en pääse tästä. Niin korvallinen mä jään läntiin. En jää. Ei kukaan näe sitä. Ai. Tässä oli joku toinen siinä. Joo. Niin oli. Ostaa. Joku ländää tähän sen päälle. 31 tuli ilmaa. Tuu tänne täällä vitu tuossa. Joo. Mut täällä sivullakin on vielä, niin opetaan ne ensin. Lähdetään niin nyt. Älä aapa. Mä otan kaivaa. Mua pelottaa, että tää tulee jo tästä. Hyvä, että lähti, koska mä oon crash. Jäi. Tänne tuli joku muu. Minkälaisia asioita? Joo, mä tulin tänne päälle. Näin, jäi. Vähän pikataan sitä. Tänne. Nyt pitää olla molemmat ohjaat vedellä. Niin muuten ollaankin, eli joka mä voittiin se sanoa. Mä pelaan sit Pleikka vitosella ja tuo vitaminia. Kaikki 4 Pro, jos mä vielä sen sanon, mutta joo. Jahunari, älytä nyt. Joo, nyt tulee poistumista, nyt me tarvitaan raksaa. Ja mun tuntuu, että kohta tullaan pois. Tässä on joku. Mulla on ihan huono aina. Tässä on toinen. Jäi. Ei, sitä ei jäänyt. Se on 8 Kaksi kuusi. siitä tuli ilman. Ja se on joku toinenkin. Vai täällä on toinen. Nyt mä en osu nouskouppia. Täällä on tähkenet mä Tän duo on tässä. Se on täällä. Jäi. Ai se on kyllä Ei kun ei oo. Tässä on joku muu. Tää on joku muu siinä. Tai sit se on sun. Mutta on granate laskella ilman. Ei kai se mua pääse. Täällä on tähkenet mä Mulla on täällä tyyppejä nyt. Tai tyyppi. Täällä 140. Jäi. On mulla. Jäi. No minne täällä? 4 tappoa, meillä on 6 tappoa, mitä hittoa ei. Ai ja missä sä oot? Ruidi, mitä
nyt sä oot siinä. Täällä taas oli Steffis mun mielestä. Niin, mä annoin sillä äsken sen tuolla päin. Tää on kyllä mekkiä hetkä. Oo. Aina mä tuohon tehtiin. Mä oikeesti on idiootti. Mitä ne? Mulla oli minit, mulla oli 22 sieltä ja mä vedin putun. Sitten kun mä tajusin sen, niin mä lopetin putun juomisen. Tossa on vihu. 8 vuotta. Ei oo tässä ketään. Ei tästä ole. Ai hitto, joku räjäytti. Läski jäi. Se läski jäi. Tää piilasin sen. Ai tuolla Shuffle Dropilla on vielä. Mennään tuohon katsomaan. 26 vaihtuu tossa, joka lensi ilmasta. Nyt on 26. Tähän tulee kuvo. Ai mä tuun. Tää on ihan lovi. Tää on ihan lovi. Tää on ihan lovi. Äijä kuole. Kuole. Se on ihan pieni keletti. Niinku oikeesti ehkä 10 HP. Mä hyppäsin siihen ihan kaiken. Mä tusin. Oota, mä tusin sinne kautta. Otan näin muun. Anna mun rattoja ja... Mun mennä kautta. Tuun nopeet. Selkään nyt tulee. Tässä on tää. Tää on tää pinttylä. Lähetään mennä. Ai ota näin maksut. Ai niin. Tänne talli. Just noin. Siitä kyllä jää... Noniin. Lähetään. Tää paikkaa. Sitä on vähän vihuja. Minne Ei se on? noita vihuja. Haulikon kuteja. On kiva. Oi vittu. Okei, ne mun haulikon. Ei mun humari jäi sinne. Joo, mutta nyt mäkin on ihan pikkusen lovi. Tässä on mestitty. Venoo. Mä oon boksis. Ja mä tuun sinne ja venän. Tämmönen... Oi joo! Hyvä kanteli. Varmaan kun meillä on 9 tappoa ja silleen ihan ok. Eikö mulla haulikon ammu, kun mä oon kuullut? Ei oikeastaan ollenkaan. Hei. Venoo. Onko sulla se sun punainen? Joo. Täällä on kaikki se muu. No, tuolla on aika iso paikka. Meillä on varma vielä. Se on siinä boksissa kai. Tässä on muuten suppi. Miten totta? Mennään hokkaan. Mä oon vihreä luukku. Siinä on. Kato tota. Toi on niinku se ihmeen kivipatsa. Kiviemoji. Oota tuo aata. Joo, toivon. Nyt se oli mulla. Koko ajan tähän tulee.
Mutta kun painoin 4. Mikä värinen on sulle? Yhden. Sama kuin sulla. Tää on mun boksi, tää on mun boksi. Ei mennyt siihen. Mä vedin tuossa medallia. Tuossa talossa. Siinä mä tiedän. Nurkka nyt. Tuolla. Tuu tonne. Ei mulla enää... Punaarilla, tuolla oli äsken hyvä matka. Mennä puskettoin. Ei olekaan. Ehkä. Ei oo. Kyllä sulla näkyy. Tässä. Boom. Ja puhua. Ei nimenomaan tässä. Roi! Teitä 10. 26, mä oon 10 HP. Bruh. Ja torni. Ai. Joo, se on. Heippa. Nähdään ensi Joo. videon parissa. Moro.